Moi! Tää on nyt Elli testaa video osa 3. Ja nyt mä testailen herkkuja tai silleen yhden herkun. Tänään tulee myös Elli testaa osa 4, koska me maistetaan tai me sulatetaan suklaata ja sit tipataan siihen jotain. Juu. Mut nyt tässä osa 3 mä maistan tämmöstä suklaasta keksiä. Me tehtiin mun vanhempien ja tää äitin ja pikkuveljen kanssa. Ja pikkuveljen, eikä pikkuveljen. Nyt menin istumaan. Mä tekin ihan sairaasti, että näihin Elli-testaa-videoihin on tullut oikeesti siis niinku 61 katselukertaa olisin yhdessä. Toisessa mä en kattonut. Mutta ihan sikana katselukertaa, että niinku kiitti kaikki, ketkä näitä kattoo. Mut nyt maistetaan tätä. Toi suklaa tuli tuolta eka. Tai heti. Tuo on niin hyvä. Tuossa vähän pienempi eri tässä video. Koska yleensä mä oon tehnyt semmosen tosi pitkän. Tai silleen. Tää on niin hyvä. Tänään ehkä saattaa tulla myös Elli testaa osa 5. Mut mä en tiedä mitä mä tekisin siinä. Mut sillä jos mä keksin jotain. Tai jos mä näen jonkun videon, mitä kannattais testata. Mä en heti tämän jälkeen katsoa jotain videoita, mitä voisin testata. Niin sit se osa 4 saattaa olla se. Ja sit osa 5 tulee siitä maistelu. Tai sit se joku suklaa tippaus. Jos sä haluaisit, mä testaisin kaikki kaupan jätkit. Tää on nyt kaikki kaupan jutut. Mä en pysty esimerkiksi mitään herkkuja, koska siellä on laktoosillisia ja mä oon laktooston. Niin. No on ihan sika hyvää. Mä voin joskus tehdä semmosen Elli-kokkaa videon. Et jos mä oon yksin kotona, mä haluan tehdä vaikka jotain nuudeleita tai jotain ruokaa. Mut joo, tässä oli tää osa 3. Ja kannattaa seurata näitä videoita. Ja nyt mä arvostelen tän. Eli joku kautta 5. Mä sanon sillä 5/5, koska nää on ihan vitsin hyviä. Ja jos seuraaviin Elli testaa videoihin ja moikka!